Jälleen kerran on kulunut vuosi, mikä tarkoittaa, että on pitkästä aikaa aika kuvata kuulumisia video. Eli mulla on täällä mun kanavalla tapana tehdä aina jostain syystä syksyllä tällainen vähän kuin live update video, missä mä kerron mun omia kuulumisia, kerron vähän mun suunnitelmia ja samalla vastaan teidän semmosiin lähettämiin kysymyksiin. Mä muistan, että viime vuoden kuulumisia video oli aika sellainen, ei nyt negatiivinen, mutta vähän silleen raskas. Eli siihen aikaan mulla oli todella paljon tällaisia asioita, mitä mä käsittelen ja asioita, mitä mä mietin. Ja musta on ihana huomata, että kun silloin mä hirveästi puhuin siitä, että mä en tiedä, jatkanko mä somen tekoa tai että mitä mä ylipäätään haluan elämältä, niin nyt vuoden jälkeen mä pystyn sanomaan, että mä oon löytänyt sellaisen suunnan, mihin mä tahdon lähteä kehittämään itseäni. Ja mä oon jotenkin ehkä löytänyt sellaisen, en mä tiedä, inspiraation ja kaiken sellaisen innostuksen takaisin, mitä mulla ei viime vuonna ollut. Tuntuu, että mulla on niin monta asiaa, mitä mä tahdon tällä videolla puhua. Ja mä pelkään, että mä unohdan jotakin niistä, niin mä listasin muistikirjaan, tällaiseen söpöön vaaleanpunaiseen, tällaisen listan, että mä muistan ottaa oikeat asiat puheeksi tässä videossa. Ja että mä en sitten kuvaamisen jälkeen tajua, että mä oonkin unohtanut käsitellä jonkun asian, mistä mä oon halunnut puhua tällä videolla. Okei, mutta hypätään suoraan näihin mun elämän kuulumisiin. Mä aloitin opiskelun. Kyllä, 3 vuoden jälkeen mä vihdoin ja viimein hain kouluun. Mulla on siis aikaisemmin tuo ammattitutkinto media-assistentiksi ja siitä asti kun mä valmistuin media-assistentiksi, niin mä oon ollut töissä. Mutta tässä ehkä viime vuonna ja tämän vuoden puolella mä olen huomaamaan, että mä tahdon tehdä elämälläni myös jotain muutakin. Ja mulla tuli kiinnostusta eri aloihin enemmän ja eri aiheisiin. Ja nyt tänä syksynä, tai oikeastaan viime kesänä, mä uskalsin vihdoin hakea kouluun. Ja tosiaan mä opiskelen tällä hetkellä muoti- ja vaatetusalaa. Mä oon oikeasti todella innoissani tästä opiskelujen aloittamisesta. Mä oon nyt käynyt tuota koulua sellaisen ehkä varmaan 4 viikon verran, kuukauden verran. Ja musta tuntuu niin oudolta, että mulla on pitkästä aikaa semmoinen todella iso inspiraatio jotain asiaa kohtaan. Ja mä voisin vähän selittää sitä, että minkä takia mä ylipäätään päätin lähteä opiskelemaan uutta alaa, vaikka mä kumminkin olin työllistynyt tällä mun alkuperäisellä alalla. Ihan ensimmäisenä musta tuntuu, että jos mä tahdon tehdä sisältöä muodista ja vaateteollisuudesta, niin mun pitää ymmärtää, mitä siellä takana on. Mikä on vaatteen tuotantoprosessi, kuinka vaatteita tehdään. Ja siitä syystä mä valitsin, tai tein päätöksen, että mä halusin lähteä opiskelemaan tekstiilialaa, koska mä tahdon ymmärtää paremmin tämmöistä muodin maailmaa ja vaatemaailmaa. Ja mulla olisi haaveena, että mä tulevaisuudessa tulisin just enemmän tekemään sisältöä keskittyen vaatteisiin ja muotiin. Niin mä oon jotenkin todella, en mä tiedä, ylpeä itsestäni, että mä uskalsin lähteä hakemaan tuota koulupaikkaa. Ja mä en ole sitä hirveästi uskaltanut puhua somen puolella. Mä oon Instagramissa kertonut, että mä oon aloittanut koulun, mutta mä en hirveästi ole siellä kumminkaan avannut, että mitä mä lähdin opiskelemaan. Ja tähän syy on ollut se, että mä oon halunnut tavallaan nyt kuukauden katsoa vähän silleen rauhassa, että onko tuo mun ala, pidänkö mä siitä, koska mä en olisi kestänyt sitä, että jos mä olisin hypettynyt aivan täysin, että no niin, mä lähden opiskelemaan tekstiilialaa, ja sit mä olisinkin huomannut kuukauden sisällä, että okei, tää ei nyt ole mun juttu, ja sit mä olisi pitänyt selitellä sitä täällä, minkä takia mä lopetin sen. Mutta nyt mä oon kuukauden opiskellut siellä, ja tarkoitus on siis valmistua mittatilausompelijaksi. Ja mä toivon, että tämän koulun kautta mä opin just ymmärtämään paremmin niitä asioita muodissa ja vaateteollisuudessa, mitkä mulla itselle on silleen vielä vähän kysymysmerkkinä. Ja mä ootan todella innoissani, että mä pääsen oppimaan tästä aiheesta enemmän ja mä pääsen täällä mun kanavalla käsittelemään tätä aihetta enemmän. Mä pelkään, että mä puhun ihan hirveän sekavasti, mutta mä oon aivan hirveän innoissani, että mä jaan tämän tiedon teidän kanssa. Seuraava asia on työt. Eli vaikka mä aloitin opiskelut, niin mä en lopettanut mun media-alan työtä, vaan mä tuun jatkamaan sitä edelleen, koska mulla on edelleen
samanlainen into tehdä media-alaa kuin nyt opiskella tätä tekstiilialaa. Ja tässä on sellainen niin kuin ehkä pieni ongelma syntynyt, että mun on ihan tajuttoman vaikea löytää aikaa somen tekemiselle tällä hetkellä. Eli mun päivät koostuu silleen, että mä herään aamu 5, että mä ehdin kouluun. Mä pääsen koulusta ehkä 3-4 aikaa, jonka jälkeen mä lähden suoraan töihin, koska mun pitää rahoittaa nämä opinnot myös jollain tavalla. Ja sen jälkeen mä olen ehkä 8 kotona. Eli aika tollanen niin kuin, tuntuu, että mulla ei aikaa ollenkaan ole niin kuin, olla kotona nyt niin kuin tässä viime kuun aikana. Ja nimenomaan just somesisällön tekemisestä niin kun sitä aikaa sitä varten on ollut ihan hirveän vaikea löytää. Mä toivon, että tätä tilanne tulee vähän niin kuin rauhoittumaan tästä, kun nuo opinnot etenee. Ja niin kun mä vähän pääsen paremmin tähän niin kun rytmiin mukaan. Koska mä siis on työskennellyt freelancerina enimmäkseen kotoa käsin. Niin yhtäkkiä se, että mä olen koko ajan joka ikinen päivä menossa jossakin. Ja ainoastaan niin kun tuun kotia, en mä tiedä, syömään iltapalan ja nukkumaan. Niin tässä on nyt vähän sellaista, että mun pitää löytää semmonen niinku rytmi, semmoinen, että mä niin kuin opin elämään tätä arkea ja sen jälkeen vähän niin kuin katsoa sitä, että miten mä saan niin kuin tietyt asiat niin kuin mahtumaan sinne. Kuitenkaan mulla ei todellakaan tarkoitus lopettaa somentekoa, vaan mä tuun vaan keskittynyt silleen, että mä niin kuin viikonloppuisin teen somea ja sitten arkisin käyn koulussa ja töissä. Seuraavaksi mulla lukee täällä, että autokoulu, eli mä aloitin autokoulun 5 vuoden välttelyn jälkeen nyt viime toukokuussa. Eli olen 23-vuotias ja no yleensä ihmiset käyvät sen ajokortin silloin 17-18-vuotiaana, mutta mulla vaan ei koskaan ole ollut mitään innostusta niin kun käydä autokoulua tai omistaa ajokorttia, enkä mä kokenut sitä tarpeelliseksi kumminkin, kun asuu niin kun suhteellisessa kaupungissa. Mutta tänä vuonna sitten mä kuitenkin jostain syystä ryhdyin tähän. Ja mä ajattelin, koska mun sisko kävi autokoulun samaan aikaan, niin mä ajattelin, että se olisi meidän helppo käydä niin kuin yhdessä. Ja siis mun sisko pääsi autokoulun läpi kesäkuussa ja nyt on syyskuu. Eli tää etenee aika hitaasti tää mun autokoulu. Kuten näkyy, mä en ole hirveän silleen niin kuin innoissani tästä ja silleen niin kuin aivan, että oi, että pakko saada tää läpi. Vaan mä vähän etenen silleen nyt omaan tahtiin tässä. Että ehkä loka-marraskuussa voisi ajaa sen inssin. Let's see. Sitten on aika hyvä teidän lähettämiin kysymyksiin. Näitä tuli aivan valtavasti ja mä pyrin vastaamaan nyt niin moneen, kun mä ehdin tällä videolla, ilman että tästä videosta tulee sellainen niin kuin 20-30 minuutin mittainen. Ensimmäinen kysymys liittyy itse asiassa tämän videon niin kuin aiheeseen kaikista ehkä eniten. Eli mikä on sun unelmatyö? No siis, niin kuin mä mainitsin tossa, mä todella paljon pidän media-alasta, mä pidän mediakasvatuksesta ja mä niin kun oikeasti rakastan mun työtä, mitä mä teen. Eli mä ehdottomasti tahdon niin kun jatkaa sitä ja se on ehkä semmonen yksi mun niin kun unelmatyö, mitä mä teen tällä hetkellä. Mut sit mulla on myös semmonen toinen unelma, että mä tahtoisin tulevaisuudessa ehkä työskennellä muodin ja vaatetuksen parissa. Ehkä tehdä niin kun justiinsa sisältöä siitä aiheesta. Tai ehkä toimia niin kuin muotimarkkinoinnin parissa tai tälleen, mutta se on semmoinen ehkä vähän mun salainen haave, mistä mä en hirveästi niin kuin uskaltanut huudella, mutta mä haluaisin työskennellä muodin ja vaatetuksen parissa. Kuitenkin sillä, että mä pystyisin niin kuin, jatkamaan mun nykyistä työtä ja että mä pystyisin niin kuin hyödyntämään sitä mun media-alan osaamista myös tässä vaatetusalalla. Mä yritän nyt kääntää tämän silleen niin kuin suomeksi, eli minkälaisista kehuista tykkäät? Eli tykkäänkö mä, että mua kutsutaan komeaksi, niin kuin maskuliinisesti, vai silleen niin kuin nätiksi, niin kuin femiinisesti. Tätä kysymystä tulee aika paljon ja mulle oikeasti on ihan sama. Mä en pahastu siitä, jos mua sanotaan kauniiksi tai jos mua sanotaan komeaksi, vaan mulla on oikeasti ihan sama. Siis kaikki kehut ylipäätään mitä tulee on vaan niin kuin silleen, että mä oon oikeasti märisessä itkemässä, niin kuin kun mä oon niin otettu siitä. Haluaisitko ikinä lapsia? No siis, mä en oo koskaan silleen haaveillut lapsista tai ajatellut itseäni isänä tai silleen vanhempana, mutta sitten välillä kumminkin mä huomaan miettiväni sitä, että mitä jos mulla onkin joskus lapsi tai mitä jos meillä onkin joskus lapsi ja niin kuin kaikkia tällaisia asioita, mutta tähän elämäntilanteeseen seuraavan 10 vuoteen en oikein niin kuin näe itseäni niin kuin, että olisin todellakaan niin kuin vanhempana, mutta katsotaan, ehkä se
ehkä se mun mieli muuttuu. Se riippuu ihan elämäntilanteesta. Kuinka pitkään ootte asuneet Miron kanssa yhdessä? Tälle nopeasti laskettuna semmoisen kohta 3 vuoden ajan. Ja tähän liittyen onkin tullut myös kysymystä siitä, että milloin tulee se asunnon esittely, mitä mä olen luvannut ihan hirveästi. Ja mä olen aloittanut sen suunnittelun ja mä toivon mukaan tulen kuvaamaan sen nyt syyskuussa-lokakuussa. Ja mä oon todella innoissani siitä, mä toivon, että tuutte pitämään siitä. Tää kysymys oli niin ihana, että mä en niin voinut jättää tätä tähän vastaamatta, vaikka tää ei niin liity tämmöiseen elämän suuriin kysymyksiin. Mutta mikä on mun lempijäätelö? Mulla on 2 lempijätskiä. Toinen on se 3 kaverin, onko se kinuskipähkinä maitosuklaa. Ja toinen on Pirkan se leppisjäätelö. Se mehujää, missä on mansikkaa ja salmiakkia. Se on molemmat on hyviä. Taas kerran mä yritän nopeasti suomentaa tän. Eli vinkkejä sellaiselle transihmiselle, joka on vielä kaapissa. Mä oon siis todella huono antamaan näitä vinkkejä, mutta ehkä semmonen perus olisi semmonen, että kun joskus tulee kaapista, niin kannattaa varmistaa tai pitää huolta siitä, että se tila, missä tulee kaapista ulos, on silleen turvallinen. Ja että ensin kannattaa tulla ulos kaikista niistä läheisimmille, tai ehkä edes läheisimmille, vaan turvallisimmille ihmisille. Toinen asia on se, että sä et ole millään lailla vähemmän trans, vaikka sä olet edelleen kaapissa. Trans-taustaa ja transsukupuolisuutta ei mitata sillä, että ketkä on kaapissa ja ketkä on tavallaan tulleet jo ulos sieltä, vaan jokaisella se vie oman aikansa, milloin tuntuu, että on valmis esimerkiksi kertomaan omille läheisilleen. Joillakin se tapahtuu todella nopeasti ja joillakin se vie todella pitkään. Ja molemmat tavat on yhtä valid, molemmat on täysin oikein ja ei kannata kokea missään nimessä semmoista syyllisyyttä tai semmoista, että no okei, en mä ole tarpeeksi trans, koska mä en ole tullut kaapista. Sitten mennään hyvin syvälliseen kysymykseen, eli oletko tyytyväinen itseesi? Mä varmaan viime vuoden videolla, jos puhuin ehkä vähän tästä syömishäiriöstä, mistä mä olen kärsinyt. Ja no, tää nyt sinänsä liittyy tuohon kysymykseen, mutta mä koen, että tällä hetkellä mä olen suhteellisen tyytyväinen itseeni ja mä olen alkanut nyt tänä vuonna kunnolla keskittymään siihen, että mä pääsen eroon syömishäiriöstä. Ja mä tällä hetkellä koen, että mä oon semmoisessa aika hyvässä balanssissa. Välillä on tosi vaikeita päiviä, että inhoaa kaikkea itsessään, mutta välillä taas sitten on semmoinen, että hei, mä olenkin ihan hyvä tällaisena. Joten tällä hetkellä joo, mutta saa nähdä. Mä haluan kumminkin tehdä töitä sen eteen, että mä tavallaan pystyn katsomaan itseäni silleen tyytyväisenä ja olemaan silleen, että mä en inhoais mun kehoa tai en olisi silleen, miten se sanois, että mä ois niin kriittinen ja ilkeä itselleni omasta ulkonäöstä. Ootko mielestäsi suosittu tubettaja? Tää on silleen erikoinen kysymys, koska riippuu miten suosittu mitataan. Jos verrataan johonkin Suomen suurimpiin tai ylipäätään semmoisiin tubettajiin, kello on paljon seuraajia, niin mä en näe itseäni semmosena, miten sanois, mainstream-suosittuna tai semmosena, jotka monetkaan tietäis, mutta se ei, mä en pidä sitä mun kanavan sellaisena tavoitteena, vaan mä itse koen olevani jo niin onnekas siinä, että mulla ylipäätään on semmosia, että mulla ylipäätään on ihmisiä, joita mun videot kiinnostaa. Mä olen myös todella onnellinen siitä, että vaikka mun videot ehkä tavoittaa vähemmän ihmisiä, tai ne tavoittaa vähemmän ihmisiä kuin monen muun tubettajan, niin silti mä koen, että mun katsojat on just semmosia, että niitä oikeasti kiinnostaa mun sisältö ja että ne musta tuntuu, että mä vaan oon jotenkin onnekas ja onnellinen ja etuoikeutettu siinä, että mun kanavan katsojat on just sellaisia, että he ovat kiinnostuneita tai te olette kiinnostuneita keskustelemaan sen videon aiheista ja että te ootte semmonen ihana yhteisö ja en mä haluaisi mitään muuta silleen. Mulle vaan riittää tämä, että mulle riittää tämä hyvin, että siellä on muuta ihminen, jotka katsoo mun videoita ja toivon mukaan kokee ne jollain lailla ehkä auttaviksi tai kiinnostaviksi. Kameran akku loppui. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Milloin kokkaatte Miron kanssa?
Mä olen lupaillut täällä mun kanavalla jostain semmoista jotain, en mä tiedä, ruoka-aiheista videota. Ja itse asiassa se on silleen tässä suunnitteilla. Mulla on pieniä semmosia, miten sanois, teknisiä ongelmia sen toteuttamisessa. Ja ylipäätään niin kun, no meidän asunto on aika pieni, niin mun on ollut silleen vaikea löytää semmoista tilaa, missä mä pystyisin täällä kuvaamaan sellaisia niin kun, ruoanlaittovideoita. Mutta jos teillä on mielessä joku, mitä te haluaisitte, että mä kokeilen leipoa tai tehdä Miron kanssa tai itse jollain videolla, niin laittakaa tonne alas, koska mulla on myös vähän vaikeuksia keksiä, että mitä mä tulisin niin kun tekemään niin kun sellaisella videolla tai niin kun ensimmäisessä videossa. Ja mä oon low-key miettinyt, että mä tekisin suklaakeksejä, koska niitä mä mielestäni osaan tehdä ihan hyvin. Eli jos kiinnostaisi nähdä video, missä mä teen suklaakeksejä tai jotain muuta tämmöstä, niin kommentoikaa tonne alas. Okei, eiköhän siinä ollut silleen hyvin kysymyksiä. Mä oon kuvannut tätä videota nyt 50 minuutin ajan, eli saattaa olla, että joudun muutaman leikkaamaan sieltä pois. Mutta jos teillä on jotain kysyttävää, mitä haluaisitte kysyä, tai jotain, mitä haluaisitte tietää, niin tonne kommentteihin saa laittaa, niin mä vastaan sitten siellä. Musta siis tuntuu, että aina tämmösen kuulumisvideoiden jälkeen mä oon hirveän täynnä energiaa ja musta tuntuu ihan kun mä oon päässyt puhumaan teidän kanssa. Ja mä voisin vaan heti alkaa kuvaamaan tähän perään jotain toista videota tai sellaista. Ennen kuin me lopetellaan, niin sellainen pieni tiedotusluontoinen asia, että nyt tää video tulee ulos torstaina. Eli perjantaina, eli huomenna tämän videon julkaisupäivästä. Mä tulen laittamaan Instagramiin myyntiin jonkin verran vaatteita, aika paljon sellaisia pinkkimustia vaatteita, eli jos kaipaat vaikka vaatekaapin täydennystä tai oot etsinyt jotain vaatetta pitkään, niin kannattaa laittaa mun Instagramin seurantaan, se löytyy nimellä Kao-Kitsune ja tosiaan mä ilmoittelen siellä sitten varmaan tuossa torstai-iltana, eli näihin aikoihin justiinsa, että mihin aikaa sinne on tulossa vaatteita myyntiin. Kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!